Moro, se on Jonttu Loks täällä taas. Moi ja tervetuloa uuteen videopariin. Mulla on asia. Minä pääsen Tupekoniin. Jes, mun ensimmäistä kertaa Tupekoniin. Joo, minä en ole ennen ollut Tupekonissa. Ja nyt pääsen katsomaan tubettajia, mitä mä haluan. Et äiti just äsken tilas mun liput. Et joo. Huomasin just äsken, että mulla on pieni kirjoitusvirhe tuossa bannerissa, mutta olkoot. En jaksanut vaihtaa, mutta joo. Niin, minä pääsen ensimmäistä kertaa Tupekoniin 4. päivä toukokuuta lauantaina. Siellä on molempari tubettajia, eli Lakko, Ella ja Helmi. Niko ja Santtu. Niitä odotan innolla. En tiedä meneekö mä miitteen kriittiin pyytää yhteiskuvia tai... Vois muuten mennäkin pyytää yhteiskuvia. Et... Aina Iella ja Helmi, en minä tiedä vielä. Mut... Joo. Ajatellaan, kun loko... kuulin, että Tupekon on tulossa Lokomoon, niin mä hetkaan miettisin, että pitäisikö mennä katsomaan, että millainen se Tupekon on ja millainen tapahtuma se on. Ja hetkaan miettisin sitä ja senpä tänään saikin jo liput haltuun. Ja joo, siinä on noin 2 kuukautta aikaa, eli maalis ja huhtikuu, eli se on toukokuussa 4. päivä. Et, joo. Ihana päästä Tupekoniin. Mut mä en mene sinne tubettajana, mä menen vaan muuten vaan katsomaan. Et joo. On se hienoa päästä ensimmäistä kertaa Tupekoniin, kun mä en ole ennen ollutkaan Tupekonissa. Nyt pääsenkin Tupekoniin ja ja. Joo. Tämä on mun ensimmäinen Tupekon reissu. Joo. Mut joo. Tää taitaa olla nyt tässä ja se on sitten moro. Tilaa kanava helmikuun kunniaksi. Ei se maksa mitään. Se on täysin ilmaista ja hyvää helmikuuta kaikille. Tilaa kanava. Ei, et menetä mitään. Tilaa kanava. Joo.